Tervetuloa Leppävaaraan ja Ruutikatu 8. Minun nimeni on Antti Liimpää ja olen Remax Klassikista. Ja nyt tässä videossa esittelen napakasti kuvilla, musiikilla ja omilla ajatuksillani tätä neljän huoneen ja keittiön ja saunan asuntoa viihtyisessä, vehreässä, puistomaisessa näkymässä Ruutikatu 8. Tervetuloa katsomaan! Ensimmäisessä videolla katsotaan vähän eteistä, sen jälkeen WC:tä, kylpyhuonetta, saunaa, vilkaistaan molempiin makuuhuoneisiin ja niin sanotussa master bedroomissa, vaikka makuuhuoneet aika samankokoisia ovatkin, niin on myös vaatehuone. Sen jälkeen olohuonealueelle, josta sitten löytyy myös laajennusosa, eli se kolmas makuuhuone, joka nyt on sitten avattu olohuoneen jatkoksi tai kirjastonurkkaukseksi. Löytyy myös hyväkuntoinen, vastikään remontoitu parveke ja sitten erittäin paljon tilaa sekä olohuoneessa että tässä keittiössä, jossa on sitten saareke, on omat työskentelytilat, kylmäkaapisto tuolla ja sitten löytyy vielä tässä ruokailutilan kohdalla mainiosti oma alueensa sitten astiastolle ja muulle keittiötarvikkeelle. Eli tilaa keittiön säilytykseen ja keittiössä säilytettävälle tavaralle on kyllä erinomaisen mukavasti. Erittäin viihtyisä asunto. Jos innostuit, laita sähköpostia, tule yksityisesittelyyn ja jos haluat vielä tutustua sitten tarkemmin tämmöisellä läpikäyntivideolla, niin laita myöskin sitten sähköpostia tai soita tai laita viestiä tai laita WhatsApp-viestiä minulle tai kollegalleni Petri Kyllöselle, niin me lähetetään sitten linkki, josta pääset katsomaan sen läpikäynnin. Siinä käyn sitten videokameran kanssa ihan koko asunnon läpi tuolta alhaalta asti, talon alhaalta ja sitten vielä lopuksi käydään tuolla yhteisissä tiloissa tässä talossa. Eli tämä on sitten tämä Ruutikatu 8B-talo. Toki myöskin sitten ilmakuvaa, josta näkee sitten nämä kaksi tämän yhtiön taloa, toki myös sitten naapuritaloja. Ja myös näkee sen, että kuinka kivalla sijainnilla tämä on. Nimittäin voi sanoa, että tässä kohti on melkeinpä kaikkien pisin matka Kehä Ykkösen tunnelien päähin, jolloin sitä kautta ei tule hirveästi sitä melua Kehä Ykkösestä, vaan tämä on hyvin semmoinen rauhallinen sijainti täällä Leppävaarassa. Tervetuloa tutustumaan!